Mobile Fab Lab on Tampereen yliopiston alainen tiedekasvatuksen ja digitaalisen valmistuksen oppimisympäristö. Mobile Fab Lab laajentaa Tampereen yliopiston Hervannan kampuksen Fab Labin toiminnot laajemmalle yleisölle, muun muassa kouluille ja yleisötapahtumiin. Pakettiautolla liikkuva digitaalisen valmistuksen oppimisympäristö mahdollistaa oppimista tukevien digitaalisen valmistuksen työpajojen järjestämisen Tampereen ja sen ympäryskuntien alueiden kouluilla. Pystytämme työpajan koululla esimerkiksi luokkatilaan tai liikuntasaliin. Pilotointivaiheessa olemme koululla 2 päivää, mutta tulevaisuudessa tavoitteenamme on pitää työpajoja yhdellä koululla koko viikon ajan. Ensimmäinen pilotoitava työpaja on yläkoululaisille suunnattu 3D-tulostuspaja, jossa oppilaat pääsevät mallintamaan ja tulostamaan seinäkoukun. Moi vaan! Me ollaan tultu tuolta Tampereen yliopistolta Hervannan kampukselta meidän Mobile Fab Labin kanssa tänään pitää teille tämmöistä 3D-mallinnus- ja tulostuspajaa. Käydään alkuun läpi vähän, että mitä se 3D... Työpajan aluksi oppilaiden kanssa käydään läpi 3D-tulostuksen toimintaperiaatteita, aina suunnittelu- ja mallinnusvaiheesta tulostetun kappaleen viimeistelyyn. 3D-tulostus eli kolmiulotteinen tulostus. Okei, ensimmäinen vaihe oli suunnittelu sillä mallinnusohjelmalla, toinen vaihe viipalointi, kolmas vaihe 3D-mallista fyysiseksi kappaleeksi. Eli tulostetaan sitten loppujen lopuksi tuolla 3D-tulostimella. Ja tätä prosessia kokonaisuudessaan kutsutaan tämmöisellä tietokoneavusteinen valmistus, eli CAM. Oppilaiden kanssa keskustellaan 3D-tulostuksen sovelluksista ja tulevaisuuden mahdollisuuksista sekä 3D-mallinnuksen ja tulostuksen roolista tulevaisuuden työelämässä. Sulta joku elin menee, niin siihen voidaan tehdä tilalle uusi tulostama. Mielestämme on tärkeää, että oppilaat ymmärtävät, miksi näiden taitojen oppiminen on tulevaisuuden kannalta merkittävää. No jos seuraava tehdään silleen, että katsotaan siitä sitä. Ohjevideoiden avulla oppilaat mallintavat seinäkoukun Fusion 360 mallinnusohjelmalla, viipaloivat mallinnetun kappaleen Prusa Slicer-viipalointiohjelmalla ja lopuksi lähettävät valmiin tiedoston 3D-tulostimelle Octoprint-ohjelmistoa käyttäen. Tuolta toi. Noin. Niin nyt se teki sen, että se on täysin niin kuin ympyrän puolikaari. Ja nyt sä pystyt jatkaa ihan samalla niin kuin videossa. Eli sille voi antaa... Tampereen yliopiston opiskelijat ovat Mobile Fab Labin toiminnassa mukana ohjaajina, asiantuntijoina sekä oman tieteen alansa innostajina. Ja sä saat se siirrettyä just siihen kohtaan, kun sä haluat. Ja sitten jos sä haluat katsoa sitä lähempää tai kauempaa, niin sit sä pyörität hiirenrullaa. Seinäkoukun tulostuksen ajan oppilaat pääsevät testaamaan 3D-tulostamista omin käsin 3D-kynien avulla. No, tää on taide. Haluamme tarjota mahdollisuuden kokea, oppia ja innostua monipuolisesti eri tieteistä digitaalisen valmistuksen keinoin. Oppimisen ytimessä on motivaatio ja innostus. Yksi keskeisimmistä tavoitteistamme onkin juuri kiinnostuksen herättäminen tiedettä, tutkimusta ja tietoa kohtaan. Tämä onnistuu usein parhaiten silloin, kun tiedettä lähestytään tutuista ja käytännönläheisistä lähtökohdista käsin. Joo. Nämä meni tästä nyt. Me tehdään ainakin sen oman osuutta päällä. Mun mielestä se on jompikumpi. Mä luulen, että se olisi se. Varmaan se on se 03. 18. Oliko sulla? Joo.
Täältä löytyy eli tosta nappaa vaan koukusta kiinni. Mä voin taittaa tosta itse. Sitten sen voi viimeistellä, sieltä löytyy sivulehkeriltä neoksaa tänne. Miten mä väliin? Onks tää sakset? Joo. Työpajoissa kasvatetaan syvällisiä oppimisen taitoja yli oppiaineen rajojen, elämyksellisyyden ja tekemisen ilon kautta. Opettajat voivat suunnitella ja toteuttaa työpajojemme yhteyteen monialaisen oppimiskokonaisuuden, digitaalisen valmistuksen tekniikan, esimerkiksi 3D-tulostuksen ympärille. Niin kun ne on semmoset designerit. Mä voin sanoa, että mä oon tehnyt itse koulukunnan. Mä voin sanoa, että mä oon designer. Laadukkaan tiedekasvatuksen ja teknologisen osaamisen myötä syntyy tulevaisuuden ajattelijoita, tekijöitä ja ongelmien ratkojia.